Hei, onko mahdollista viettää samanaikaisesti rento ja aktiivinen viikonloppu? On. Tule Ruissaloon 10. elokuuta. Meillä on siellä Ruispilates. Me tehdään siellä pilatesta, rentoudutaan kylpylässä, nautitaan Ruissalon kauniista luonnosta ja käytämme pilatesharjoituksissa erilaisia apuvälineitä. Kuten palloja Ja renkaita. ja välillä teemme footpickiä. Ja lopuksi meillä on rento beach party, jolla käytetään erilaisia palloja ja kumppareita ja nautitaan mocktailseja. Ja tehdään hikisiä uimaliikkeitä, hylkeitä ja rapuja.